yksi kerta, joko? Olkoon, mutta se on sitten viimeinen. Mitä nyt? Miksi et tule meidän kanssamme uimaan? Voi kulta pieni. En vain mitenkään pysty tulemaan lähellekään uimapaikkaa. Mikset? No, en ollut ennen tällainen. Ennen olin oikea tätti Aquaponi. Itse asiassa olin sukuni ainoa, joka melkein teki Equestrian uimahyppyennätyksen. 6 kerroksen hyppy syvään piirakavuokaan ei tee hyvää kankoille. Olin niin kipeä, etten vuosiin kestänyt edes katsoakaan vettä, kun vain ajattelenkin uimista joka paikkaa kolottaa. Eikä näiden vanhojen koipien vauhti riitä pitämään minua pinnalla. Voi, minua harmittaisi, jos en uskaltaisi uida. Alankohan minäkin pelätä vettä? Et? My little pony, my little pony. En tuntenut mä ennen ystävää. Mutta hetket on nyt kanssa mennään. Seikkaillaan ja nauretaan. Mun sydämeen aina kun kuulut vaan. Kaiken ja mitä pidetään. Se taika tuo mun elämään. Sillä ystävyys on taika sun ja mun. My little pony, ystävyyden taikaa. Oi mummo, ajatella, että olit uimahyppääjä. Ja koko Ponyvillen paras. Voisikohan minusta tulla uimahyppääjä? Ei. Ehdottomasti ei. Mutta No, pysyhän nyt nahoisasi pirpana. En sanonut, että uimahyppääminen oli fiksu päätös. Se on tavattoman vaarallista. tiedän, Ei muttia. Se on vaarallisinta, hulluinta ja tyhmintä, mitä olen koskaan tehnyt. En sano, ettenkö tahtoisi olla taas nuoria, vetreä ja rohkea, mutta jätetään sentään lentäminen Pegasukselle. Voi, noin sanottuna se ei kuulosta kivalta. Oho, minne nuo kaikki ovat menossa? Ja minneköhän te kaksi oikein luulette menevänne? Älä viitsi murehtia, vaan seuraa korviasi. Tule nyt, Applejack. Vähän kai kiinnostaa. Kiitos teille kaikille, kun tulitte mukaan ja takaamme, ettei täällä vietetty aika mene hukkaan. Itse asiassa se voi olla arvokkainta aikaa koko elämässänne. Flim Flam veljekset. Tämähän kiinnostaa. Jep. Tervetuloa kaikki elämänne näytökseen. Se näyttää tien parempaan elämään. Se näyttää tien parempaan aikaan. Ja jos vielä ei ole alkanut kiinnostaa, niin loppupuolella eräs surkea ilmestys suorastaan takaa, että sekin... Että ilmestys, mikä se on? Se on aistein havaittavissa oleva tapaus, mutta tässä tapauksessa se on sitä, että on pöpöjä joka puolella, minne katseen kääntätkään. Voit sairastua milloin vain, voit tuskin hengittää. Nuo taudit iskee kimppuun, ne on valmiit hyökkäämään. Miten tautinen on maailmamme, vaikea on sitä edes ymmärtää. Kaikki eivät tietenkään tunne itseään sairaiksi. Mutta nyrjähdykset ja murtumat paranevat niin hitaasti. Miettikää nyt, mitkä vaarat teitä uhkaavat, kuten... Liukastusten nyrjähdys, kaikki sellainen. Mut onneksi on meillä mitä tarvitaan. Ja se kaikkeen vaivaan aina tehoaa. Tää Flimflam voima ja terveystonik. Se kaikki ne vaivat kaikkoamansa. väitteemme saattavat kuulostaa utopialta. Uskomattomilta. Ylläviltä. Mahdottomilta. Ja noituudelta. Joten kutsumme kaikki kärsivät podit nyt nousemaan tänne lavalle. Ei rynnitä. Me todistamme lääkkeen vaikutuksen silmienne edessä. Sinä siellä, tulehan tänne, ole hyvä. Olet varmaan jo kyllästynyt noihin kyynärsalvoihin. Otapa pikku siemaus. Tätä. Sulla kävi tuuri, sait minkä tarvitsit. On näitä lisää, tulkaa ostamaan.
Se on Flimflam voima ja terveystonik. Pois jos sauvat joutaa lähden tanssimaan. No pidäkös tuosta? No en. Tässä touhussa on kyllä jotain tosi outoa. Jos apeaa on olo ja mieli masentuu, on vanhuutta, on vapinaa ja jouhet harmaantuu. Niin kuuntele kun neuvon, ei syytä paniikkiin. Tuo voimaa korviin, lihaksiin ja silmät kirkastaa. Meidän onneksi teillä on, mitä tarvitaan. Tuo lääke kaikkien vaivaan tehoaa. Tuo Flimflam voima ja terveystonik. Eli kaikkein suurin täällä on tänään. Se poistaa paiseet, syylät ja kaljut juurta jaksain. Kinneria ja kaakkinismikuutta muista vain. Turvotusavioissa ja kankuissa tai hirveä hammaskalusto. Etu- taikka takapaino tai häntä kuin possun sakaro. Harjan lähtö, heinänuha tai pahemman lajin angiina. Kuulitte oikein. Tämä on Equestrian ainoa paikka, mistä sitä saa. Itsestäs teet pienemmän, suuremman, vanhemman. Vaan kattoisken, Jos juokset sen, olla saa nuori taas. Minulle! onneksi olkoon Granny Smith, olet tehnyt elämäsi parhaat kaupat. Huolestuttaako sinuakin? Jep. Joku, en voi uskoa, mihin kaikkeen se Flimflam-lääke pystyy. Jos jokin asia on liian hyvä ollakseen totta, niin totta se ei ole. Eli ne rahat menivät hukkaan. No, en osaa sanoa, mutta en usko, että koko Equestriassa on juoma, joka tekisi vanhasta nuoren. Morjens! Mamma! Sinnittele! Me autamme! Mummo, etkö sinä pelännyt vettä niin, että voi uida? Ja entä se lonkka? No, olihan siitä harmia aiemmin, ennen kuin otin kulouksen tätä Flimflam-juomaa. Enpä usko, että siitä oikeasti on apua. Vai ei ole apua? Mitäs tästä sanot? Hienoa, että voit hyvin. Mutta mistä tiedät, että se johtuu juomasta? Katselin vettä tänä aamuna ja tunsin samaa kamalaa kipua ja kolotusta kuin ennenkin. Sitten otin kulauksen taikajuomaa ja vaivat katosivat. Työtkin alkavat sujua ihan eri malliin. Mitäpä sanot, Big Bagado? Mennäänkö potkimaan vähän omenoita? Ei. No, pulinat pois ja potkimaan! Oho, se juoma taitaa vaikuttaa sittenkin. Mitäköhän siinä on? Eiköhän mennä ja oteta siitä selvää. Aiotko vain mennä tuonne ja kysyä, miten se toimii? No aion. Tosin jos se on oikea lääke, niin tuskinpa he aikovat paljastaa sen reseptiä. Odotahan. Tuohan on sama poni kuin eilen. Hei! Äläpäs livistä, herra... Silver Shield. Oh, no, mitä te tahdotte? Granny Smith joi lääkettä. Tahdomme tietää, miten se toimii. Hän ei pystynyt uimaan ja nyt pystyy. Sinä et pystynyt kävelemään ja nyt pystyt. Mutta mitä sinä täällä teet? Siis jos se juoma jo tehosi. Koska hän on mukana juonessa. Nyt saatkin kertoa totuuden. Et tarvinnutkaan kyynärsauvoja vai mitä? Hei! Ei, mutta onko se meidän suosikki Apple? Ja mikä sinut toi matalan majamme? Te kaksi huijaria myitte Grannylle pullon lääkettä ja nyt hän käyttäytyy kuin pikku varsa. Mitäs pahaa siinä on? Jos hän jatkaa tuota kirmailuaan, hän vielä kaatuu uupumuksesta tai pahempaa. Ja vielä, satun tietämään, että ystävänne pukeutuu erinäköiseksi joka ilta ja teeskentelee ihme parantumista. No, se on melkoinen syytös. Mutta jos niin olisikin. Hypoteettisesti. Teoreettisesti. Ymmärsin, että mummosi oli kuuluisa aquaponi. Oikea tähti joskus aikoinaan. Mutta ei ole kastanut kavioitaan veteen sen koommin.
Niin, paitsi tänään. Aivan. No siis vaikka lääkkeemme olisikin vain omenamehua ja juurikkaan lehtiä. Hypoteettisesti. Teoreettisesti. Kuitenkin Granny on nyt onnellisempi kuin ennen lääkettä. Niin kai. Joten kysymys kuuluu. Haluatko todella olla se, joka ottaa häneltä onnen pois? Ai. Siinähän sinä. Olen etsinyt vaikka mistä. Saitko selville juoman sisällön? Rehellisesti sanoen, kunhan se vain toimii, ei sillä taidakaan olla väliä. No, jos sinä et siitä piittaa, niin sitten en piittaa minäkään. No sillä lailla. Tulkaa käymään taas. Hei mummo, voitko hän kieputella minua? Miksikä mä en voisi? No niin, Big Mac, heitä tänne! Mummo, älä! Mitä sanoit, Kapulta? Granny, eikö kannattaisi ottaa rauhallisemmin? Olen ottanut rauhallisesti jo liian kauan, ja nyt kiitos sen Flip Tonikin ei enää tarvitse. Mummo, voinko minäkin olla aquaponi kuten sinä? Totta kai voit, Pirpana. Ei muuta kuin tuumasta toiveen. No, Hounimille nuimakilpailut ovat tulossa. Voisimme mennä yhdessä. Tuollainen legendaarinen vesiponi. Voitto on jo taskussamme. Niin, enpä tiedä. Veteen palaaminen on yksi juttu, mutta kilpaileminen on jotain aivan muuta. Ai, no selvä. Miten mahtaa olla? Kuulostaa ihan turvalliselta. Ja tosiaan, jos se juoma saa sinut uimaan joessa ja täällä, niin miksei sitten uima-altaassakin? No, piirakka soikoon, olet oikeassa. Tarvitaan vain lisää juomaa. Tervetuloa peremmälle! Esityksen aikaa 5 minuuttia. Mutta miksi ette osta nyt heti ilman jonottamista? Tänne päin, hyvä herra. Otamme koko laatikon. Väitättekö, että se todella toimii? Se näyttää toimivan Grannyllä. Siinäs kuulitte, mitä hän sanoi. Flim Flam voima- ja terveystonic on Granny Smithin testaama ja Applejackin hyväksymä. Jos Applejack kehuu sitä, minulle se riittää kyllä. Pitäkää nyt vain mielessä. Tärkeintä tässä on turvallisuus ja hauskanpito, eikös? Höpö, höpö. Ei epäilystäkään, ettemme voittaisi kilpailua meidän kilpailuohjelmallamme. No onnea. Onnea. Kuka onnea kaipaa, kun meillä on tätä juomaa? Flim Flam voima- ja terveystonic. Se on Applejackin hyväksymä. Granny Smith käyttää. Miksi ette tekin? Niin, ja nyt jos vain sallit, meillä on uintihommia. No johan nyt. Se oli upeimpia kuviouinteja, mitä olen koskaan nähnyt. Miten ihmeessä se onnistui? Töillä? Paljolla harjoituksella? Niin, mutta enimmäkseen tonic. Se on Flim Flam voima- ja terveystonic. Täsmällisemmin. Osta, kun sitä vielä on. Mitäs sinä puuhailet? Kaikki sujuu niin hyvin, että Flim ja Flam myönsivät ylennyksen. Tein juuri ensimmäiset kauppani. Eikä enää mitään pukuleikkejä. Tämä taas on uniformu. No jos niin sanot. Mietin ennen, teinkö jotenkin väärin, kun esitin ihmeparantumista. Siis käytännössä valehtelin siitä lääkkeestä, mutta kiitos sinun. Käsitin, että rehellisyys ei aina ole kaikkein järkevintä. Kiitos minun.
kun on Flim Flam voima ja terveystonik, mummoni voi tehdä mitä vain. Kysykää Applejackilta. Ei! Tämä saa nyt loppua. Jos ponit uskovat ihmelääkkeen olemattomaan tehoon, kuka tietää mitä tapahtuu? Ehkä jotain tuollaista. Granny! Mitä ihmettä hän oikein kuvittelee? Mummo aikoo rikkoa Equestrian uimahyppyennätyksen. Heiluvat heinät! Hei, minkä vietävän tähden sinä noin teit? Tuo oli älyttömintä, mitä olen eläissäni nähnyt kenenkään tekevän. Ei tuolla lailla voi sukeltaa. Älä meuhkaa. Voisin sukeltaa vaikka 10 kertaa korkeammalta. 20 sanoisin. 30kin jos tuulee. Ikävä tuottaa teille pettymys, mutta sukellus ei mitenkään olisi voinut onnistua, sillä tämä on väärennös. Mutta sinä annoit sille hyväksyntäsi. Sinäkö siis valehtelit? Kyllä. Ei ollut tarkoitus, mutta kaikki näyttivät niin onnellisilta. En pystynyt kertomaan, kun sain tietää, ettei se ollutkaan aitoa. Tiedän tehneeni väärin, mutta toivon, että joskus vielä luotatte minuun. Mutta jos se oli väärennös, niin miten mummo pystyi taas uimaan? Ja entäs se kuviouinti ja kaikki akrobatia? Joskus sitä voi unohtaa, mihin oikein pystyykään. Ja silloin tarvitaan itseluottamusta, jotta muistaa sen, minkä on koko ajan osannutkin. Mutta perättömien puhuminen ihmelääkeistä on väärin. Sinähän mainitsit itseluottamuksen. Eikä siinäkään vielä kaikki. Kyllä vain. Eikä se ole edes mitään lääkettä. Tiedän, koska autoin tekemään sitä. Näin kun Applejack pelasti Granin ja myönsi sitten vielä valheensa. No, silloin ymmärsin, että sain ponit uskomaan olemattomiin juttuihin. Usko voi kannustaa tekemään vaikka mitä. Mutta jos se perustuu valheeseen, lopulta se voi johtaa pahaan pulaan. Kiitos, Applejack. Minä sain tämän epärehellisesti. Se oli virhe, enkä enää tee sellaista. Haluan antaa sen sinulle. Muistona siitä, miten autoit minua näkemään totuuden. Enpä tiedä. Ei hätää. Etsin sen ponin, jolle myin tehotonta juomaa, ja annan hänelle toisen tämän tilalle. Lupaan sen. Olen pahoillani. Toivottavasti et lopeta uimista. Miksi vietävänsä minä niin tekisin? En voi käsittää, miten ne 2 kaupparatsua saivat uskomaan, että osaan lentää. Hei, mihin he menivät? Rehellisyys voi olla vaikea, varsinkin jos totuus näyttää pahoittavan ystäväsi mielen. Mutta luulen, että valheeseen uskominen voi lopulta sattua enemmän. Ehkä jotkut eivät välitä siitä, mutta minä en ole sellainen. Otahan nyt rauhallisesti. No niin, aionkin. Ha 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 ha!